No niin, moro kaikille. Tänään jatketaan Minecraft Let's Playtä. Eli toinen osa. Ja joo, jatketaan tällä maailmalla. Vaikeustasohan siis hard, jos joku ei muista. No, sade. Tää on muuten peliäänet vähän pienemmälle. No. Ehkä ne kuulee, mutta kunhan ne ei... Ne meluu liikaa. Elikäs, joo. Keksin jo, että miten voidaan suojata itsemme örvelöiltä. Voitais siis jatkaa tätä menoa. Meno on kova. Noin. Ensimmäisenä me voitais hakkaa onkin ruokaa ja mahdollisesti myös hiiltä. Mistähän meillä ei ole. Siitä saa puista, jos joku ei tiedä. Pitää siis polttaa raakaa puuta, niin saa hiiltä. Ei sellaista optionaalia hiiltä, mutta kuitenkin. Noin, se puu jäi vähän leijumaan, mutta kyllä se nyt onnistuu. Alas. Tää on ihan hyvä meistä kyllä, kun me tehtiin meidän talo tänne. Tähän jees. Tää jää leijumaan. Metsä alkaa näyttää rumalta, kun puut alkaa leijua. Ei me nyt sille oikein voida mitään, kun ei... Me välitetä kauheasti. Joo, mennäänpäs nyt meidän tukikohtaan ja beissiin. Suunnitellaan parannuksia tähän paikkaan. Tää on aika alkeellinen. Meillä on yksi pieni talo tossa. Ja mitään muuta. Enemmän rakennuksia tälle. No. Meillä on yksi mainikin. Katsottiin, ei oo yhtään mainittavaa. Noin pois, ja me joudutaan nyt polttaa puuta, niin me saadaan siitä. Jos lähtee suunnittelee taloja. Tää on vähän tällaista, että maastoa pitäisi tasoittaa, niin tulla meidän ruokaa. Paisti. Johonkin tohon siltä. Esim. Pääsis nopeammin niin kuin menee. Tehän se heti. Sitten voisit joskus vähän paranellakin. Tehän vaan yksinkertainen ja rumma siltä. Ja no en mä nyt tiedä tuleeko tästä kauhean ruma, mutta ei kauhean tekninen aina. Tälle. Tonnekin voisi tehdä jonkun talon. Sitten tää alue pitää rajaa tortseilla. Tortseilla siis. Että me saadaan niinku monsterit pois pidetty. Kohta tulee yö, niin siitä onkin hyötyä sitten. Tosin saisi jo mennä perille. Jos joku hyökkää meidän kimppuun, niin äkkiä vaan kotiin. Tehdäänpäs me tätä hitaasti. Sade ainakin loppu, se on hyvä. Talo. Ovi kiinni ja paljon me ollaan saatu chartsoulia. Aika paljon. Hyvä. Hyvä, hyvä. Nyt jatketaan tortsittamalla tää seutu. Niin tänne ei voi spawnata mitään örvelöitä. Ei meillä ole mitään muuta suojaa kuin kivimiekka. Tehän tähän meidän siltaakin örvelösuojaus. Noin, nyt ei spawnaa örvelöt ja... On, silloin skeletton sitten. Taustalta saattaa kuulua jotain melua, en tiedä.
jotain siellä taas meluta. Joo, no niin, nyt ei pääse Orville ihan meidän lähietäisyydellä. Noin. Oh, mä pidän tauon heti. No niin, jatketaan taas. Se oli melun takia pieni stoppi. Ai niin, tällä puolella ei ole suojattu, niin kaikki Orvelit spawnaa sit sinne. Silloin näkyy sedellä vähän paremmat armorit. No eiköhän toi riitä. Tää vielä... Noin. Sitten raudatuuni. Yks tällainen riittää. Orvelit ei ainakaan spawnaa tähän ihan läheisyyteen. Voitais kohta mennä teurastaa niitä. Miljoona... Ah, on meillä paistettu pihvi. Edelleenkin saattaa kuulla melua. Kuulua siis. Se on mahdotonta olla täällä ilman, että kuuluu jotain näkyjä. Musta aloittaa jonkun toisenkin rakennusprojektin muuta kuin noin yksinkertaisen sillan. Mut sitä ennen voitais mennä mainaamaan. Noniin, pikki käteen ja alas. Meillä oli jo pikki, mutta se oli... No, ei se ollut edes rikki. Onko se vaan parempi? Mites täällä? Ai, mä oon mainannut tosta jotain varmaankin. Tännehän me jäätiin. No tää on kohtuu syvällä. No mitäs tossakin? Niin eiköhän me voida niinku kaivaa jonnekin tänne suuntaan. Vaikka täältä ei Timu löydy, niin me tarvitaan aika vähän rautaa, että sitä löytyy. On saatu niin paljon vielä aikaa. Tässä mainauspuolella. Joo. Ah, no nyt löytyy kultaa, mutta se on sit sama juttu kuin timantti, et eihän silti mitään ne kun on rautaa. Sit tuollahan sitä poistuu, että kohta mä mennään hakemaan nääkin. Sä inhon graveli. Sit kyllä voi saada jotain hyödyllistäkin, niinku Flintan stiili voi tehdä siitä, mutta... Eipä löydy oikein mitään muuta stonea. Tyhmää mainita, kun ei löydy ikinä mitään. No, kesä ja rautapikki, niin haetaan nää kullat ja mennään vähän syvemmälle. Tässä on sentään nää portat. Vii. Se oli aika nopeeta. Silo. Zombit. Mörisemässä. Nyt on rautapikki. Ja sitten vaan menoksi. Voisi tehdä vähän lisää näitä portaita sitten, että on helpompi päästä aina ylös. No ihan sama. No. Siinä on kivasti portaat, josta takas alas. Tää on vaan jotain tärkeetä tuolla rautapikillä, kun meillä on niin vähän rauta. Ei se paljon nopeampi.
No, on sen huomattava verran, mutta... Ah, siellä oli hiiltä sen takana, mutta ainakin. Sen nimi otetaan täällä. Hiiltä saattaa olla tosi paljonkin, niin otetaan vaan tietyn verran, ettei mene tylsäksi kaivaa tätä. Riittääpäs tätä paljon. No ehkä se nyt loppuu. Joo. Katsotaan vaan tää loppu. Tää oli ihan hyvä, että löydettiin tätä hiiltä. Sitten vaan olemassa. Paljon sun me saatiin. 20. Miksi tässä on tällainen? Muista. Niin, nyt mennään syvemmälle. Niin syvemmälle. Ja rautaahan sieltä löytyi. Se oli sitä, mitä me tarvittiin. Vaan 2. No ei. Onneksi täällä oli lisä. 4. Ihan jees. Jos haluu portaita jatkaa, niin... Ja se on vaan, että... Tälle. Tuosta vaan menis ylös, kun on taas pois. Se turhaan me toikin tehtiin, kun eihän mennä ylös vielä. Lisää rautaa, nyt on kyllä rautaputki päällä. Se oli siinä. 8 rautaa saatu. No, se rikki onneksi meillä on toinenkin. Stone pickaxe. No, nyt raudat näköjään loppuun. Kuinka syvällä me ollaan? Tähän voisi lopettaa tämän kaivamisen. Voisi lähteä esim. Tänne. Niin ehkä löytyisi jotain luolia tai timanttia. Se olisi ihan jees. No kun tästä tarpeeksi kaivaa, niin löytyy. Wow. Siinä oli kyllä lähellä kuolema. Tota mä en osannut odottaa. Kierretäänpä sitä. Tukitaan vaikka gravelilla. Surkeimmalla aineella ikinä. Onpa se syvä. 5 blokkia. Täällä on varmaan joku luola. Täytyy olla varovainen tän laavan kanssa, ettei sitten tuu taivoon. Tää on niinku mun päältä. Tässä on hyvät ja huonot puolet. Jos täällä on luola, niin luolassa saattaa olla arvokkaita juttuja. Ja tässä saattaa olla taas myös joku random laavameri, jossa ei ole mitään hyötyä edes. Parhaimmassa tapauksessa me löydetään ihan jättimäinen luola. Mihin viittaa ne lepakot, mitä me kuultiin viime jaksossa siellä aikaisemmin. Ihan ylhäällä. No, täällä nyt mun... Koalisy. No niin, sieltä paljastui salahuone. Tässä on niinku graveli vähän tehnyt tuhoja. Otetaanko se pois? Joo. Ääkä. Tuota laavaa enää tarvita. Pois. Tulipas heti pimeitä. No.
tossa ole vaan yhtään mitään täällä. Pelkkä vaarallinen mesta. No onpas taas hauska. Ei tapahtunut ollenkaan niin kuin mä toivon. Olisin vaan kuollut. Jatketaan ensi kerralla toiseen suuntaan. Ehkä sieltä löytyisi jotain. No löytyi täältäkin vähän rautaa hiilen takaa, mutta... Täällä on pikku tää rolli laavahuoneen ainut hyvä puoli. Löytyy sijoita. Samalla kun me mennään, niin voitais... Laittaa nää... Portaat. Eihän se paha tee. No mitäs... Noin. Laitoin jotenkin väärin sitä äsken. Niin, toi varahakuki rikki, mutta emme... No, tätä mä ehkä ihan ajatellut loppuun asti. Tää rikkoo jokainen blokki ennen kuin pääsee eteenpäin. Tää meni vähän tylsäksi portaiden tekemiseksi tää. No. Onneksi tästä pääsee... No. Miten mä olin päässyt tänne, jos tässä tuli yhtäkkiä jotain diirettiä? No. Päästään hyvin perille. Portaistakin on apu. No. Ei, täällä on näin. Tällaista, niin voitais laittaa raudatuuniin, vaikka Charjolit sinne. Vähän valosta meidän takapihan. Ja tätä päällystä niin ettei örvellyt spawna sinne käy. Sellainen on hauska. Tässä saisi tehdä jonkun toisen oven vai pitäisikö? Miks aina mennä tästä? Ehkä tähän voisi tulla niinku sellainen ninja-ovi. Tästä mennään. Mut, no, se onkin meidän seuraava projekti näkyy. Toivottavasti ei tule mitään örvelöitä sieltä. Mut kun sataa, niin ehkä siinä on mahdollisuuskin. No, tää niidis olisi niinku vähän... Päästä tuonne silloin, kun... No, portat. Pääseekö tästä niinku tänne alas ilman, että menee tosta? Joo. No. Jääkö? Niinpäs taas parkour on seksi tääkin. Tekeekö se joku parempi vieritelmä tähän tulevaisuudessa? No. Niin lapioita mihin käytettiin. Siihen, ettei zombit pääse rikkoa meidän ovia, sehän on repeä. Okei, tää on ehkä vähän huonosti. Rehellisesti sanoen tosi huonosti. Tää oli vaan huono idea. Tää tuu onnistu. Ei jotain muuta. Noin. Ja sit vielä tuohon. No, tosta saisi kyllä ihan helposti. Me ei haluta, että nämä zombit rikkoo jokaisen oven, mikä ne näkee, niin pitää vähän miettiä tätä ovisysteemiä. Rautaoviikaan halusti. Sinäkin en mä halua, että rautaa menee siihen, toiseksi sen on vaan hankalista avaa. Tosin zombit kai niitä saa auki kovin helposti varmaan sitten. Tai no eihän ne saa niitä. Tän on selitä. Tota...
Ori on muuta kuin rautamiekkaa toi ja sit pikkasen armori. Vois olla ihan jees. Kypärä nuo ainakin. Laitetaan noin paistumaan. Ei tarvii muuta kuin yhden tollasen. Tien se riittää just. Ja sitten ennen yötä voisi tehdä sen tortsihommelin loppu. Vaan jäädä paistelemaan, että tuolta puoltahan se on ihan valmis. Ja sitten täältä pitää vielä tehdä. Vaikka tortsit. Tohon myös. Tohon myös. Tänne erikseen, niin ei tarvi niin paljon. Oho, siellä on autiomaike, me olla käy itse huomattu sit. Sieltä saattaa löytyä pyramidi. Ensi jaksossa mennään ainakin seikkaille siinä. Oi, mitä pyramidi on ihan meidän vieressä. No ei mennäkään ensi jaksossa, vaan heti. Hyvä tuuri. Tää saattaa olla hyvä juttu. Mä satun tietää, että tuolla on trappi. Tän varmasti monet. No. No täällä on ainakin jo se pyramidivartija. Et oo enää. Elikkä siellä on aika varmasti joku ilkeä ansa. Laskeudutaan ihan maltillisesti. Ainakin sandstoneja saa, jos ei mitään muuta. Mistä pääsi sinne? No niin. Wood, eikö täällä ole mitään? Nää mitään ansoja, enkä mitään muuta kuin zombin siellä ihmettelemässä. Tyhmä hiekka kyllä. Mennäänpäs alas tutkia. Wow. Ahaa, nyt mä ymmärrän. Joku zombi on räjäyttänyt tän koko mestan. Ei, please. Oikeesti. Miten voi olla näin, että rollituuri mullakin? No mitäs ihmettä? Joo, näin mulla on näkee. Ainakin me saatiin villaa. Joku lohdutus, sekin näkyy nyt on. Vähän sandstone. Surkee tuuri. No, eiköhän se tämän päivän seikkailut ollut siitä vähän niinku siinä. Kun on yö, niin me nähdään kaiken lisäksi, miten hyvin meidän tortsivirtelmät toimii. Pyramidin läheisyydessä me ei ainakaan ole turvassa, eli mennään meidän kotiin. Missä se on? Tuolla. Täällä on lampaita. Tästähän me voitais tehdä sänky sitten, kun on lampaita. Ai niin, meillä on villaakin. No ei myös tarvita teitä lampaita. Tehdään tänne joku lammasfarmi tyyli. Mitä järkeä? Valfarm. Noin. Siinähän oli tutkimistakin jo. Ensi kerralla tutkitaan sitten, oliko siellä aavikolla mitä aavikokyliä tyyli. Kyllähän siellä sitten aloitetaan muutakin. Hyvä. Saatiin sänky. Se on hyvä juttu. Tossa on näköjään tilakin siellä.
Tää on päivä. Aamu. No niin, tää jakso oli sitten siinä ja moron kaikille. Nähdään ensi kerralla. Ja niin, muistakaa tykätä ja tilata ja kommentoida. Ja mä tiedän, että haluatteko te lisää tätä Minecraft Let's Playta. Ja kaikki muutakin Let's Play videoita. Okei, moron.